28, 29, 30, 31. 31. Eilen niitä oli 32 tomaattia. Se voi tarkoittaa vain variksia. Ai, kaunis puutarhani, vihannesraukkani. Tästä saatte senkin vihannesvarkaan. Ja tästä, ja tästä. Nyt sain teidät, te höyhen aivot. Apua! Auttakaa minut ulos täältä! Oi voi, katso Puh. Oi voi! Anteeksi, mutta oletteko nähneet Kania täällä? Sellaista kovaäänistä. Minä tässä, Puh. Oi, me luulimme sinun olevan pulassa. Ne olivat ne varikset, taas puutarhani kimpussa. Aivan. Tästä muistuu se kerta, kun setäni Aisopos kadotti pyrstöhöyhenet, eikä osannut enää istua aivastamatta. Ei minulla ole aikaa puhua sinun olemattomista sukulaisistasi, kun nuo nuorisorikolliset hyökkäilevät. Vasen 2, 3, 4, vasen. Minullako ei ole sukulaisia? Voi sentään. Suokaa anteeksi. Minun on mentävä tarkastamaan sukupuutani. Minun sukulaiseni ovat yhtä todellisia kuin muidenkin. Vain se, etten ole kuullut heistä vuosiin, ei tarkoita, etteikö heitä olisi. Eikö? Ehkäpä se on yksi minun sukulaisistani. Kas päivää, Puh. Nasu, olen kovin ilahtunut vierailusta. Ette sattuneet näkemään pöllöjä täällä päin? Pöllöjäkö ei pöllö? Totta, sinä olet ainoa pöllö täällä päin. Oletko? Joo, niin minä vähän pelkäsin. Hän taitaa olla surullinen Puh, hän tahtoo nähdä perheensä. Ehkä perhe haluaa nähdä hänet myös. Olisipa se hauskaa. Sukukokous pöllöille. Siis sukukokousko? Minulle? Ja että sinä koko ajan tiesit, mistä löytää sukulaiseni? Tiesin. On ryhdyttävä valmistautumaan. Tästä tulee mainiota. Tulee mieleen, kun täti Topelius piti juhlat. Puh, tiedätkö tosiaan, missä pöllön sukulaiset ovat? No, koskapa he eivät ole täällä, he ovat varmaan jossain. Mitä me oikein teemme, Puh? Lähetämme kutsuja sukukokoukseen tietysti.